on Superport täällä. Se on jo tarkemmin Mr. Tulitirkku ja Mr. Kärrypoukama. Ja me pahoittelemme, että meillä on nämä ärtyneet äänet tai väsyneet, koska me pelattiin äsken ison kentän peliä, mutta tää kamerapähti sulkee itsensä 2 kertaa. Viimeksi me pelattiin ja nyt me päätettiin, että me tehdään minigame. Ja tää on pelkkä tiedotusvideo, tää ei tule olemaan pitkä. Joo. Tiedotusvideo, että me aletaan jossain vaiheessa ehkä tekee pidempiäkin videoita. Pelataan tässä nyt tällaista shooter goalie peliä. Mä oon aluksi veska. Mä en edes tästä. Joo. Eli kai nyt on, ei tyhmiä kommentteja. Ei tyhmiä kommentteja, Saa hyviä laittaa, mitä kommentteja saa voitais. laittaa. Ehdotuksia siis laittaa. Voi laittaa ehdotuksia, joilla Ja pelataan siis viillä. joo, että voitais pelata, mutta Wii-pelejä meillä ei paljon nyt ole mitään maailman kuului. Ja toivotaan, että saatais leikkaa kuvioihin jossain vaiheessa. Mutta sitä nyt meillä ei ole ainakaan vielä. No niin, sehän lähti. Joo, kyllä lähti. Joo, elikkä Oikeastikin. tää on nyt vaan tämmönen tiedotusvideo. Niin kyllä. Että nyt ei vielä ole oikeeta asiaa. Välillä kamera on sen takia. Mä johan sua. Vielä. Meikäläinen siis rupeaa vuonna 2022. 5.1. tarkalleen. En välttämättä vielä sinunkoinen. Vain tekemään YouTube-kanavan nimellä Mr. Tulitirkku 2. Toivotaan mua kiinni. Ja Voi nyt. siinä on Eikö game. tasapeli? Se oli hyvä. Kiitos. Se oli hyvä aloitus, mutta entä jos me vaihdettaisiin Puolia vaikka. jos tää nyt kännykkä ei heittäisi sitä pois. Ja pahoittelemme, jos tää päättyy kesken kaiken, eikä me sanota moi. Me ei jakseta kuvata enää uudelleen. Niin jos tää kamera heittää pois, niin sitten mä editoin tän ja lataan sen YouTubeen joskus huomenna ja muusi. Ehkä mun toisen kanavan. Onko nyt 6 vaan se minigame? Eli pahoittelemme siitä. Ja Otamme vielä toisen päin, eli mä olen sotteri. ja mä oon maalivahti. Mä en edes tiedä kauheasti, että miten sillä pelataan, mutta miten tää nyt ois hyvä. Mä otan hillerin tosta. Ala kosketa. Selvä. Minä olen valmis. Ja nyt näissä. No niin. Hohoja. Mites täällä maalivahdella? Tää oli Se oli niinku väpsä, Kyllä, ja- tää on kive. Ja sitten kun painaa B tai Z, niin se menee. Mitäköhän me voitais vielä sanoa? niin, no ei tässä nyt Että mitään muistakaa, me tärkeää. luetaan kommentteja, laittakaa ehdotuksia ja näin poispäin. Äsken me juteltiin niin paljon, että me jutellaan nyt. Joo, yläkulma. No, se taisi päättyä tähän, Resume. joten Jatketaan mulla vielä. ei ole akkua mun ohjaimessa, joten tää loppu tähän. Eli Kiitos katsomisesta. kiitos jos katsoitte. Jos tykkäsit videota, muista painaa peukkua. Jos et tykännyt, niin kerro kommenteissa miksi. Tai no, ei sitä nyt tarvi laittaa, että on pelkkä tiedotusvideo. Muista tilata kanava. näin Ja poispäin. jos on jotain huonosti, niin sitten Kirjoittakaa kommentoikaa. kommenteissa ja voi laittaa ehdotuksia. Ei mitään tyhmiä kommentteja, niitä ei kuunnella. Mutta moro!